Pilkku kahden lauseen välissä. Suomen kielessä pilkutetaan kieliopillisesti. Tämä tarkoittaa sitä, että kun kahden lauseen välissä on pilkku, niin sen kanssa käytetään alistuskonjunktiota. Ja tämä ohjelause tai ohjevirke on nyt tässä myös hyvä esimerkki. Yleensä konjunktio on lauseiden välissä, mutta se voi olla myös täällä alussa. Eli nyt tämä virke alkaa kun-sanalla ja siinä on 2 lausetta. Ja nämä lauseet erotetaan toisistaan pilkulla. Ja tässä pätee tämä sääntö, eli kun on pilkku, on myös alistuskonjunktio. Pilkku ei siis juuri koskaan esiinny yksinään kahden lauseen välissä. Alistuskonjunktioita on muun muassa että, jotta, koska, kun, ennen kuin, kunnes, vaikka, mutta vaan sillä. Eli mieti aina, kun olet laittamassa lauseiden väliin pilkkua, että onko niissä jommassa kummassa lauseessa alistuskonjunktio. Jos siellä ei ole, niin lisätään se. Sitten voi myös olla niin, että se konjunktio ei sovi kumpaankaan lauseeseen ja tällöin on sellainen tilanne, että ei todennäköisesti tarvita pilkkuakaan. Katsotaan vielä lisää esimerkkejä. Tässä on esimerkki, että miten ei tehdä. Tietoon ja taitoon pohjautuu kyky keskustella, sujuva dialogi vaatii taustatietoa tilanteesta ja ihmisistä. Eli täällä on pilkku kahden lauseen välissä, mutta missäs täällä on konjunktio? Sitäpä ei ole. Tässä on oikeaoppinen versio, eli tietoon ja taitoon pohjautuu kyky keskustella, sillä sujuva dialogi vaatii taustatietoa tilanteesta ja ihmisistä. Täällä on pilkku ja sen kaverina on konjunktio. On hyvä myös muistaa, että rinnastavien konjunktioiden kanssa ei juuri koskaan käytetä pilkkua. Tällainen on esimerkiksi ja. Harvoja tehtäviä suoritetaan enää täysin itsenäisesti ja vuorovaikutuksessa toisten kanssa viestintäosaamisen merkitys kasvaa. Täällä on ja, mutta sen kanssa ei ole pilkkua. Joskus tämän rinnastavankin konjunktion kanssa käytetään pilkkua, mutta silloin on kyse yleensä 2 päälauseesta ja se onkin sitten aivan toinen tarina.